No niin, ja tervepä terve arvon katselijat. Se on Tikru Kakkonen paikalla. Ai että, täällä ollaan taas pelivideoiden ja pelailujen parissa, tai ainakin pelailun parissa. Kyllä. 31. päivä tammikuuta vuonna 2012. Tapahtui semmoinen ihmeellinen asia, että minä allekirjoittanut Tikru 2 julkaisin ensimmäisen videoni YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Ja kyseessähän oli mikäpä muukaan kuin pelataan Arkham City osa 1. Ja siitä lähti huikaisevan hieno ja suorastaan eeppinen YouTube-ura, joka on tavallaan jo loppunut, mutta yeah. Okei. Okay. Joo. Tervetuloa tosiaan kaikille pitkästä aikaa. Tarkoitus vetää tota pelailu. Ja mä tossa viime vuonna tosiaan 10V-vuosipäivää varten mä sen hiffasin jossain vaiheessa viime vuotta, että ai niin, hei, hetkinen. 10 vuotta tulee ensi vuonna täyteen. Ja tota, mä ajattelin, että jotain mä haluan pientä juttua keksiä. Ja tota, siitä lähti sitten pieni ajatteluprosessi liikkeelle, joka tässä muhinut matkan varrella. Ja tota, kyllä mä ajattelin, että mä halusin vielä ainakin kerran tehdä jonkun pelailun. Ja tota, ensimmäiseksi mulla tuli mieleen, että mä haluaisin pelata Mass Effect Andromedan. Koska viime vuonna tosiaan tuli Mass Effect Legendary Editioni, eli siis tota, remasteroitu versio trilogiasta, jonka itse asiassa viime vuonna pelasin 2 kertaa läpi itsekseni striimeissä, aika sellaisena putkijuoksuna Insanitillä ja sitten tyttöystävän kanssa sitten konsolilla kotisohvalta käsin, niin tota, siinä jotenkin tuli semmoinen kiva kutkutus taas, tai syntyi sellainen kutkuttelu Mass Effectia kohtaan, ja tosiaan Andromeda on semmonen, mistä mä ainakin jossain kohtaa mietiskelin, että olisi kiva tehdä pelailu silloin, kun vielä videoita aktiivisesti tein. Mutta tota, sitä en tosiaan missään vaiheessa kerinyt tekemään, mutta sit jossain kohtaa mä tajusin, että hei, mä oon tehnyt Batman Arkham Citystä pelailun. Mä oon tehnyt Batman Arkham Originsista pelailun. Mä oon tehnyt Batman Arkham Knightista pelailun. Mä en ole tehnyt Batman Arkham Asylumista pelailua. Ja se on kyllä mulla ollut aina mielessä, että tavallaan olisi tosi kiva tehdä tästä puuttuvasta palasesta, joka on se ensimmäinen palanen, niin tota, pelailu. Ja mä ajattelin, että perhana vietä. Kyllä se, tää on niin suorastaan runollisesti sopiva, symbolisesti, ympyrä sulkeutuu tyylisesti. Ensimmäinen video on ollut Batman Arkham Cityin liittyen, niin mä ajattelin, että kyllähän se nyt täytyy korkata Batman Arkham Asylum ja täydentää lähes täydellinen Batman-pelien pelailukokoelma meikäläisen kanavalla. Ja tota, sen takia ollaan nyt tässä Batman Arkham Asylumissa. Ja tota, mä oon tän 2 kertaa muistaakseni pelannut läpi. Ensimmäinen kerta oli sellainen, että mä olin tästä kuullut paljon hyvää, mutta silti se ylitti mun odotukset. Mä tykkäsin tosi paljon tästä, kun mä ensimmäisen kerran tän pelasin, ja se oikeastaan vähän, se oli siinä niitä samoja aikoja, kun noi Nolanin Batmanit tuli, ja siinä tavallaan sellaista meikäläisen ehkä Batman, pieni Batman-fanius ehkä syntyi. Muuten en edelleenkään mistään supersankarijutuista hirveästi perusta, Marvel-jutut sun muut on mulle ihan uppo-outoja, eikä jotenkin lähtökohtaisesti hirveästi kiinnosta, mutta jotenkin sekä Nolanin Batmanit että tosiaan Arkham Asylumiin, niin iski kyllä kovaa. Ja toisen kerran mä pelasin, mä en itse asiassa muista missä vaiheessa mä sen pelasin toisen kerran, mutta silloin mä vähän niinku yritin 100% tämän, ja mä tässä just vähän aikaa sitten mietin, että koitin muistella, että oliko mä vaan siis niinku idiootti, vai oliko siinä pelissä joku bugi. Mutta kun mä mun mielestä käytin niinku walkthroughta, ja mä en silti saanut niitä kaikkia Riddler-trofeja kerättyä. Ja tota, mut joo, kyllä mä oon aika varma, että 2 kertaa on tosiaan tän pelannut, ja tän pelannun suhteen mä en itse asiassa oo vielä päättänyt mitään. Tavallaan mun tekis mieli tehdä tästä 100-pros-pelailu, mut sit toisaalta kun
nyt tosiaan pitkän tauon jälkeen tullaan pelivideoiden pariin ja ei mitään hajua, että minkälaisia fiiliksiä tämän tekeminen herättää. Herättää, että tuleeko tästä tosi nopeasti sellaista pakkopullaa vai niin kuin, että tuleeko tästä joku uusi eeppinen kipinä pelivideoita kohtaan, niin sitä kun ei voi tietää. Että mä en tässä vaiheessa vielä lyö lukkoon, että voi olla 100% pelailu, voi olla, että vedetään pelkkä pääjuoni läpi. Kumpikin on ihan mahdollista vielä tässä kohtaa. Siitäkin tehottomasti voitte kommentteja laittaa, että kumpaa ehkä mieluummin haluaisitte, koska totta kai tietysti varmasti kaikki on sellainen, että joo, mahdollisimman paljon, mutta sitten kannattaa taas miettiä sitä, että se voi olla sitten ehkä jostain muusta projektista mahdollisesti pois, tai minun mielenterveydestä, jos siitä välitette. Mutta ihan kaikenlaisia kommentteja, fiiliksiä, pelailua kohtaan ja pientä comebackia kohtaan, 10V vuosipäivää kohtaan, niin ehdottomasti otetaan vastaan. Ja mä tässä nopeasti tätä äsken testailin. Tuntui toimivan ihan ok. Itse asiassa yllättävän hyvän näköinen, kun mulla on tosiaan 2K-näyttö, eli 1440p-näyttö, niin yllättävän hyvältä näytti grafiikat. Mä kävin pikkasen katselemaan kans modeja, että minkälaisia tähän löytyisi, mutta mä jotenkin vähän katsoin, että en mä tiedä, mun mielestä tää on siis yllättävän hyvän näköinen edelleen. Mä olin silleen, että paskat mä mitään modeja tähän haluan. Ainoa mikä nopealla testauksella mä katsoin, että siis tekstit on tosi pienet, kun on tää isompi resoluutio. Et mä ite tykkään, mä oon sen verran vanha ja huononnäköinen myös, mutta huonosti näen vähän välillä pieniä tekstejä, niin vähän joutuu ehkä tihrusta ja varmaan ehkä sama juttu teillekin, mutta mä en nyt nopealla selvittelyllä siihen se löytänyt mitään ratkaisua, joten pitää mennä näillä, mitä meillä on, valitettavasti. Mutta joo, pitäisikö me alkaa pelaamaan? Mä ajattelin, että mä siis en pidä mitään hirveän pitkää spiikkiä, mutta näköjään tässä nyt meni tää 7 minuuttia. Nyt kumminkin. Joo, tässä tosiaan meikäläisen save, mitä mä tossa äsken testailin, mutta me ei oteta sitä. Vaan otetaan toinen. Kehtas vielä laittaa subtitlesit pois, kun mä just ne laitoin päälle itselleni. Yes, please. Ja varmastikin lähetään, mä oon siis mun muistaakseni jokaisen Batmanin pelannut hardilla. Onko mä jopa jokaisen pelailun? No en kyllä Arkham Citystä tiiä. No mutta mä oon siis tämänkin pelin muistaakseni kyllä pelannut hardilla joskus aikanaan läpi, joten mennään ehdottomasti sillä, vaikka tämä kovasti nyt varoittaa, että kaikki on viholliset on tosi pahoja. Tosi pahoja, mutta kyllä me lähdetään hardilla ehdottomasti liikkeelle. Ja katsotaan, lähteekö meillä heti cutsceneit, mä ne tossa skippailin itse, kun mä tätä testailin, niin en edes muista, mitä kaikkea tää tuli, joten katsellaan vähän cutsceneja. Tervetuloa vaan mukaan, pelataan Batman Arkham Asylum. Huhhuh. Arkham Asylum, siellä se mitä odottaa. Massiivisen kovalla ainakin nää cutscene, koska voi just noita audioita pikkasen sääteli etukäteen. Koska
Hey, Sharpie. Love what you've done with the place. That's Warden Shop to you. Bowles! Yo, Frankie! How's the wife and kids? You miss me? Shut it, clown! A lot of people here really want to talk to you. Really? I don't mind walking. Not so tight, boys. You'll crease the suit. Get that filthy degenerate out of here. Warden, something's not right. I'm going with him. Mä huutan kovempaa kuin äänet. Okei, mä katson, se ei varmaan muista. No siis ei. Mä arvasin tän. Siis mä en ymmärrä, siis mä säädin nää kohilleen. Mutta tota, eihän se nyt näköjään, kun mä otettiin uusi save-faili, niin eihän se mitään muista. No, mä heitän nyt muististani suunnilleen ehkä kohille. Niin, mulla olisi siis toivomukset, että mä voisin vaan nyt nauhoittaa tän ja ei tarvitsisi minkään niin kuin renderöintiohjelmien sumuitten läpi mennä, vaan että mä voisin tän suoraan uppailla, mikä siis helpottaisi minun urakkaani tosi paljon, mutta katsotaan, että miten menee. Joo, nyt pitäisi olla vähän inhimillisemmä tään. Yes, sir. He's waiting for you down at Patient Handover. He got here just before you did. Sharpie loves his cabin. Mut siis niin, mä siis yllätyin, että siis toki joo, siis 1440p-näyttö ja resoluutiot ja muut, mut siis niinku tosi hyvän näköinen peli. Mä siis yllätyin erittäin positiivisesti. Ja tosiaan tää video pitäisi olla myös sit kans 1440p 60fps. Ja tota, joo, vähän sellaista parempaa laatua. Toivotaan, että peli pyörii hyvin ja tallennukset toimii hyvin ja näin päin pois. Warden Sharp has dramatically improved security here at Arkham. Saanko sä mitään? Sharpie. Sharpie vaan tuijottaa. I'd help you with Joker, but I'm not allowed to leave my post. Wow, sä olit aika pelottavan näköinen. Suoraan sanottuna. Look at all this new security. How's a guy supposed to break out of here? Din, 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 din. Tuttu, tuttu ääni, musiikki. Mä en tiedä, onko se musiikiksi sanoo, mutta... Din, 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 din. Mutta tää on kyllä tosi hyvä tää Arkham Asylumin. Totta, mä voisin itseasiassa kyllä pikkasen noita audiot nostaa, koska mä näköjään ite kumminkin puhun vähän kovempaa, mitä mä tota, niin sanotusti testiraneella. Tää taas tulee taas vanhat tutut audiobalanssit sun muut. Vanhat tutut ongelmat. Much more personal. Got a red light. All prohibited items. I want Joker searched again. It's not the patient. It's... Ooh, what you sneaking with your bats? Come on, tell me. Batarangs, bat claws. Ooh, bat snacks. Bat snacks? Open the gate. Get him out of there. Onko mulla snackseja mukana? Vähän tota myslipatukkaa. Pöksyissä. Speaking of time, tick tock, tick tock. Is that a crocodile I hear? What's up, Doc? Cancel me. Hetkinen, eikö sä oot joku hahmo tässä pelissä? Silleen niin kuin vähän jopa isompi, ehkä. Tai joku sun näköinen tyyppi, en tiedä. Mutta tota... We're all safer with you on this side. Joo. Kun mähän en siis oikeestaan jotenkin ehkä niinku tarinan yksityiskohdista ehkä hirveesti muista tässä Arkham Asylumissa. Mutta tota, se ei haittaa missä nimessä, se on vaan hyvä asia. Okay, it's clear. Hello, new patient. This is Quincy Sharp. Ooh, it's my favorite show! I'm Warden Idiot, you'll never escape! From the nation's premier psychiatric evaluation and rehabilitation center for the criminally insane. Joker! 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 Joker!
Joker! Shut it and keep moving. You, the state of the wiring in these shuttle facilities is, well, it's shocking. My boys over there could have been hurt in that unfortunate fire. Just gotta check your prisoner, Officer Bowles. Whatever, just be quick. Only following procedure. Well, patient seems to be in satisfactory condition. Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours. There seems to be... Need to take my temperature. Happy to drop my pants. He saw yours. Get him out of here. He's good. Hetken, tuolla on tietenkin tosi tuttu ääni. Alert in intensive treatment. Category 9 patient in transit. Mutta joo, tää on jotenkin niinku tosi mun mielestä hyvin tehty niinku avaussegmentti, missä saadaan nämä alkutekstit sun muutkin hyvin rullailtu. We got another psycho on the way. Can you smell the excitement in the air? No? Must have been one of the guards then. Krog old boy! Is that you? It's Krog old boy. Krog old boy. Onko se yksin siellä hississä? Keep your weapons trained on it at all times. Looks angry. Kroke on kyllä aika big boy. What's it doing? I've got your scent, Batman. I will hunt you down. Get that animal under control! A toy collar won't stop me from killing you, Batman. I'll rip you apart. Eat your bone. Älä syö mun luita, kiitos. Ei oo yhtään hyvän makusta. En usko. That reminds me. I really need to get me some meat. Okay, move up. Joo, Kroko on kyllä aika... Siis Krokollahan on vissiin tosi paljon erityylisiä designeja, koska aina vaikea tollanen eläimen ja ihmisen yhdistelmä tehdä, mutta en mä tiedä, siis toi on mun mielestä kyllä niinku pelottavan näköinen, että siinä mun mielestä ainakin onnistuttu. Onnistuttu kyllä, ja tosiaan niinku se voi sanoa, itse kun tosiaan niinku oma Batman... heittomerkeissä fanius alkoi tosiaan niin kuin Nolanin Batmaneista ja tästä Arkham Asylumista, niin mähän en siis oikeesti ole mikään lore-ekspertti. Et mä en tiedä, miten asioiden pitäisi heittomerkeissä olla. Mut se kiva puoli tässä tosiaan, mä muistan silloin aikana, kun ekan kerran tätä pelasi, niin oli se, että tästä oli tosi, tosi kiva. Mä itse asiassa, onko meillä vissiin vielä mahdollisuutta saada auki niitä kaikkia kodekseja sun muita, missä selitetään. Kerrotaan hahmoista ja näin päin pois tällaiselle, joka ei tosiaan nyt ole niin tutustunut, niin se oli kyllä tosi hyvää niin kuin infoa näistä hahmoista. Kyllä me varmaan käydään niitä läpi ainakin jollain tasolla, että jos on sellaisia myös, jotka ei ehkä niin paljon tiedä, niin siitä kyllä saa tosi hyvän käsityksen eri hahmoista. Hold tight. How come they let Batman pass security? Whee! Great night for a party! Not where you're going. The night is young, Bats. I still have a trick or two up my sleeve. I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here? I thought I told you to stay quiet! Oh, Frankie, you really should learn to keep that fat mouth of yours shut. It'll get you into trouble. Tell me something. You've never let me catch you this easily. What are you really after? Oh, nothing much. Hundreds dying in pain and fear. All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion. All thanks to you and a book of matches. Was that the answer you wanted? All patients should avoid contact with prisoners from Blackgate Prison Facility. What's he doing? Stay where you are. Tuli muuten oikeesti pimeetä. Get a light on him. Jaa, Batsi on valmiina. Our prison's our institution is
What? Don't you trust me? Our guest has arrived. Intensive treatment, lower floors, are now at level red. Siis mulla on legit samannäköinen tukka tyyli. voisin helposti cosplayata vähän sellaista paksumpaa versiota Jokerista. I'll be sure to try harder next time. What say we aim for 100? Hiusraja ohimoilta vaan katoaa. Katsin. Long night, Jim. Joker invades City Hall and holds the mayor hostage, leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you. Yeah, it's been a hell of a night. Hopefully the last one we'll ever have with him. Yeah, right. Hold it there. Sorry, Batman. Arkham staff only. I assure you, if anyone's qualified, it's... Listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates. I think he's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always welcome here. Gotta say, it's good to be back. You okay? He surrendered almost without a fight. I don't like it. I used to like it. Where he belongs. Mitä siellä taustalla veti jotain? Eikö lääkkeitä vai viuna? Joker's loose. Alert the warden. The joke's on you. Honey, I'm home. Come on in. Welcome to the madhouse, Batman! I set a trap, and you sprang it gloriously! Now let's get this money started. Okei, mites tää toimii? Siitä on aikaa. Siitä on aikaa, kun mä oon pelannut. Jaha, me tehtiin heti vaan turpaan. Siitä on aikaa, kun mä oon pelannut Batman-peliä. Ja mä edelleenkin väitän, että tää siis Batmanin kompatti on kyllä siis sopii tähän peliin, kun se kuuluisa nenä siihen kuuluisaan päähän. Ja lisää! Mistäs tää otti sen counterin? Oliko se jopa niinku Y? Jotenkin tää flow näissä taistelussa on aina ollut niinku... Ihan mahtava. Ihan mahtava kyllä. Ai counteri, joo, siinä se on yli. Y, okei. Okay. Pitää päästä... Joo, sieltä counteria luikautetaan. Jotenkin, musta tuntuu, että toi viimeinen potku meni kyllä vähän ohi, mutta ei se mitään. The system's jammed. We're stuck in here. Joker's in full control of the security gates. I'll find a way out. Gordon, try and contact the warden. Let him know what's happened. I'll be back. Don't make promises you can't keep, Bats. I'm in control of the asylum. You're not going anywhere I don't want you to. Understand? If you think I'll let you run... Bad. Always with the heroes of you! I'm getting bored of watching you. Why don't you just come find me? No. You know it's a trap. Of course it is. It's a trap. Okei, niin täällähän meillä oli tosiaan nää. Mä olin itseasiassa unohtanut, että näissä on nää tosi hienot piirustukset myös. Tai ettei ole tavallaan niin kuin peligrafiikkadesignia, vaan on tällaista niin kuin, no, comic book designia enemmän. Mutta Commissioner Gordoni tosiaan kyseessä, tai tämä herrasmies täällä, joka on siis kyllä varmaan semmoinen, voisin olettaa, että aika niin kuin vakio jannu Batman-jutuissa aina ollut.
Pitäisikö mun lukea näin? Ehkä mä luen näin. Ainakin alkuun nyt vielä. Police Commissioner James W. Gordon dedicated his career to cleaning up the corruption in the Gotham City Police Department, a goal he has come a long way towards accomplishing. He has been equally tough on crime and in the pursuit of making Gotham City safe for all its citizens. Gordon has forged an uneasy alliance with Gotham's other top crime fighter, the mysterious vigilante known as Batman. Joo, periaatteessa niitä hyviksiä, harvoja hyviksiä. Hyviksiä Batmaneissa. 6 feet, 180 lb. Tässä nyt tulee? Paljon 6 feet on? Eikö se jotain sata... Hetkinen. Ei se ihan 190. Onko se 186 tyyliin tai jotain? En mä tiedä. Attributes. Experienced police officer trained criminologist proficient in hand-to-hand fighting techniques expert marksman. Joo. Ehkä jotenkin tavallaan niin kuin, no näissä peleissä ja ehkä myös niissä Nolanin leffoissa ainakin, niin ehkä tavallaan noita Gordonin tavallaan niin kuin ehkä taisteluominaisuuksia ei ehkä niin tuu esiin. Ketäs muuta meillä on? Meillä on tää tosiaan, no otetaan tuota Warden Sharp. Quincy Sharp has been running Arkham Asylum for the past 3 years and has dedicated his life to restoring to sanity the so-called supervillains that plague Gotham City. He is currently campaigning to become the next mayor of Gotham. To facilitate this campaign, he has instigated stringent new security and experimental research policies at Arkham. Joo, mä itse asiassa tää Sharp ei nyt kyllä hirveästi mulla ring a bell, se on varmaan kyllä. En tiedä, onko se jopa muissa peleissäkin vai leffoissa, mutta ei kyllä ehkä niin hirveästi muista. 5 feet 8. Tätä on pikkasen lyhkäisempi kuin meikamaistri, mutta taitaa olla 5 feet 9. Me ei siis ollut 4. Freudilainen. First appearance. Batman Arkham saa niin, siinä itse asiassa näkyy toi. Totta muuten. Toihan olikin. Mä olin jo unohtanut. Kyllä, kyllä. Eli siis tää on tätä varten tehty hahmo. Peliä varten. Intense dedication to cleaning up Arkham, pompous and old-fashioned in demeanor, with a focus on his own political aspirations. Contempt for Arkham inmates and disinterest in the specifics of their treatment masks a cowardly nature. Mikä siinä oli muuten itse asiassa Gordonissa toi? 1939. Joo, siinä on muutama hassu vuosikymmen historiaa Gordonilla. Ja sitten on vanha kunnon Jokeri itse. Taas erittäin siisti kuva. An insanely homicidal supervillain. The Joker's white skin, green hair and blood red lips belly. The chaotic nature underlying his cartoonish appearance. The self-styled clown prince of crime has no superpowers beyond the capacity for incredible violence and skill at creating deadly mayhem. He frequently concocts elaborate schemes to entrap his arch and nemesis Batman. Joo, ja siis se on tavallaan se, mistä mä kans tykkään kyllä niin kuin Batman-maailmassa, että no Batman itähän nyt ei omista minkäänlaisia superkykyjä. Ja mun mielestä aika kivalla tavalla aika moni muukin niin kuin pahiksista on kans sellaisia, että heillä ei varsinaisesti oo mitään superkykyjä, niin mun mielestä se on mun mielestä jotenkin sellainen tosi kiva puoli, ja mikä kans erottaa monista muista, että siinä mielessä tavallaan just ehkä niinku, mä en tiedä voiko mikään, että lasketaanko Batman nyt edes niinku supersankariksi, kun sillä ei tosiaan supervoimia ole, mutta tavallaan niinku muihin supersankarimaailmoihin verrattuna, niin se on kyllä kans sellainen, mikä itselle kyllä maistuu. Mä en tiedä, miksi tää hiiri näkyy täällä messissä, vaikka mä tosiaan ohjaimella pelaan, mutta se jotenkin tuo pomppii, se oli noissa alkukatsineissakin pahoittelut siitä, jos se vähän häiritsi. Oikeata nimeä ei tiedetä. Batman, niin, eikö hetkinen, Batman 1, mutta se on 1940. Mä en tosiaan näistä, kun en tiedä näistä comic bookeista, koska tosiaan Gordoninhan oli joku Batman jotain vuodelta 1939. Mutta joo, Jokerillakin erittäin pitkä historia kyllä.
Unrepentant homicidal maniac, albeit without a precise psychological diagnosis. Vitsi kun on englantia, siis niin kun, tosi vaikeet, kun ei siis pitkään aikaan oikeasti niin kun ääneen puhunut englantia, koska ei nyt ääneen normaalisti muuta kuin ehkä finglishia vähän vääntää. Niin. Vaikka sä tavallaan tiedät, miten sanat lausutaan, niin jotenkin tosi hankalainen väli. Surprisingly strong hand-to-hand combatant. His past is unknown. Conflicting unconfirmed reports state that he was a failed comedian, a petty thief and a broken family man. Joo, tosiaan se Jokeri-leffahan tuli tossa muutama vuosi takaperin, joka oli, tykkäsin kyllä leffasta, ja vaikka me emme tiedä, oliko se nyt kovin, eikö se ollut vähän sellainen kössitty se tarina, mutta siinä nyt ehkä tavallaan vähän ehkä toi failed comedian puoli ehkä tuli vähän niin kuin esiin. Employs various deadly weapons, often based on a party gag items. Frequently uses a toxin that stretches victim's face into a Joker-like grin and causes death. Ja sitten viimeisempää, mutta ei vähäisempää, Batman. When his parents were gunned down in front of him, young Bruce Wayne resolved to rid Gotham City of the crime element that took their lives. He trained extensively to achieve mental and physical perfection in addition to mastering martial arts, detective techniques, and criminal psychology. Dressing as a bat to prey on a criminal's fears, Batman fights crime with the aid of specialized gadgets and vehicles operating out of his secret Batcave below Main Manor. And Batcave. 6'2", eli Battis on sitten niinku 190 ja 210, joo kyllä on. Battis on buffi. Eikö niin, siis joo, siis Detective Comics 27, eli siis toi on se sama milloin Gordoni on tullut. Joo, mä en tiedä siis mitä noi Detective Comicsit sit niinku pitää sisältää, kun se on niinku numero 27. Että varmaan sit se niin, että olisiko se ollut johonkin muuhun sarjaan tavallaan vähän niinku tehty, ja sit tosiaan se, missä Joker oli ensimmäinen, se Batman issue ykkönen, niin niitä varmaan kutsutaan, niin siinä sitten Jokerin mukana, ja se oli niinku Batmanin ensimmäinen oma komikki. Ehkä näin. Siitäkin siis noista Batman-komikseista sun muista historiasta ja loreista saa ajattomasti kommentteihin laittaa, jos on siitä tietoisia katsojia paikalla, niin on ihan kyllä silleen kiinnostaa kyllä, vaikka en ole itse tosiaan sitten jaksanut pahemmin perehtyä. Train to physical and mental peak, arsenal of gadget vehicles and advanced technology, inventor, detective, genius level intelligence, expert in most known forms of martial arts, trained in all aspects of criminology, mastery of the physical sciences, computer expert, master of disguise, photographic memory, trained in stealth and espionage techniques, expert escape artist. Siis vaikka siis totta kai niin kun varsinaisia supervoimia ei ole Battiksella tai Bruce Wayneilla, mutta siis onhan hän tosiaan niin kun tällaisena yksilönä erittäin uniikki ja älykäs ja näin päin pois. Sitten ihan peruspertistäkään puhuta. Mutta joo, näitä tosiaan kertyy sitten matkan varrella, kun kohdataan enemmän ja enemmän hahmoja. Nämä on mun mielestä tosi tavallaan kivan tiiviitä, mutta sä saat kumminkin niinku kaiken informaatio, mitä sä tarvit. Ja sitten nämä kuvat on mun mielestä tosi siistejä kyllä. Olin jo itse asiassa vähän niinku unohtanut. Mutta joo, jatketaan. Jatketaan eteenpäin. Ja tosiaan ehkä sen sataprossasen tai prossasuuden tai prossaamisen suhteen, niin mä en tosiaan nyt ihan heti sitä olla päättämään, nyt pelaillaan tätä ihan rauhassa eteenpäin, ja tosiaan tässä pelissä nyt pääsee tietyille alueille ainakin uudestaan, että mä nyt en välttämättä nyt ihan hirveesti lähden nuuskimaan näitä nurkkia tässä vaiheessa, että sit jos tosiaan otetaan se sataprossainen tavoitteeksi, niin sitten voidaan kyllä tulla nuuskimaan niitä paikkoja sitten uudestaan, että varmaan aika tälleen niin kuin sulavasti edetään tätä peliä nyt näin alkuun ainakin. Näihin liittyy jotain saavutuksia tai muista. Vai saako noista ihan XP:tä kanssa, joo. Kyllä. Mut siis joo, edelleen mun mielestä niinkun, mä en muista minä vuonna tää nyt tarkalleen ottaen tuli. Tuliko tää 2008 tyyliin? Olisiko tullut? Niin siis tällä resoluutiolla varsinkin, niin mun mielestä siis
tosi kivan näköinen peli. Et kumminkin puhutaan niin kuin yli 10 reilusti, mutta yli 10 vuotta vanhasta pelistä. On kyllä aikaa kestänyt hyvin.